laitat sen invitteen jo. Mä en vittu näin tule. Ota miten. Juu, ihan raos. Ei mulla tässä hätää on mihinkään. Asetukset oli viduilla, mutta ei se mitään kerran, kun joo, me huomasin, kun kuuluu omaa äänsä. Joo. Niin, no kuuluuhan se, kun mulla sun striimi auki. Joo. Ehkä me sulle... Ei helvetti, mitähän tätä muuten pelataan? En minä... Oliks millä tää eteenpäin meneminen tässä nyt on? En me pellas jo. Etkö? Kos nyt pellas? Eikö mitä vittua? Me olevina Joona siis sun peli äsken. Täällä alkoi joku matsi. Mitä vittua? Joo. Okei. No. Mitä tältä piti tehdä? Ei. Miten tätä ajettiin? En muista miten sitä. No, sovitaan tuo. Ei ku. Joo, nyt alako niinku lyytikirjoittaa. Ei, niin vasta. Mieteen... Aina asiat invat. Noniin, mietuu. Ja sitten... Noniin. Sitten start match. Tältä mulla äskenkin näytti tää homma ja sitten yhtäkkiä peli lähti kääntiin ja sit ollaan minne ollutkaan siellä. Miten tätä ajeet? Painat näppäimiä ja toivot parasta. Ei saatana. Aina kun täällä eteenpäin vielä on. Ai niin vittu, mulla ei oo tässä niitä customi hahmoja mitä mulla oli sillä vanhalla koneella. Voi perhana. Tietää mitä me huomisen päivän teen nimittäin. Helekutti, kaikki minun hienot hahmot, ihan pielellä, niin. Hei Toni, sinun vuoro. Oh, sori, me... Säädin noita asetuksia omassa, että mulla on striimissä nimi joo. Ihan vitulla, mitä me pellaan, mutta ei se mitään. Nyt ei meinas mennä hypyn puolelle tää homma. Tässä on sitten graviity painovoimat, lentääkö pitkälle. Noniin, hyvä homma. Tulee, hyvä. D-stä tuohon kiinni, sitten... Noi. Tähän mennään kuin vanhalta tekijältä. Ja siitä meni vituikset. Joo. Että kun se Henri olisi lähtenyt pelaamaan kanssa. Tässä pitää olla 4 yleltä. Joo. Tää pitää kyllä joku päivä pelata taas porukalla. Ja vaikka se jotain niiden vetin läppäpeli. Kyllä ylöspäin. Joo. Ei, kun nyt... Noi! Okei, tuo... Miten tää väsyinen varsinkaan? Joo. Elä irrota otetta. Okei, nyt tuo irti. Sitten tuo irti. Ei, tuo irti myös. Hyvä. Nyt ota tuosta kiinni. Noi. Joo, ehkä tuo kelpaa. No. Ihan rohkeasti, Roope. Nyt oli kyllä pro skills move.
Ja huomaa, että oot ennenkin pelannut. Ei, nyt siut siihen. Hyvä! Noi! Nyt kato, alkoi lyyti kirjoittaa. Siihen irti. Hyvä. Ei, nyt hiiri karkas. Hiiri karkas. Hiiri karkas. Tää päästä vaikeeseen asentoon siulle. Morjesta, morjesta. Hello, hello. Meillä on katsoja, Rob. Voitko kuvitella? Oho. Elää tipu, elää tipu. Ei. Elää, elää väärä suunta. Noniin, hyvä. Noin. Ei vittetti. Nyt alkaa tää vitummonen rapumalli taas tässä. Hyvä. Noi. Noni. Ei ku jotkin vielä ku... Noni, perri. Ei sitä ku... Oi helvetti. Mikä tuo? Oo, nyt. Nyt mennä hyvin. Piesin vielä tästä pidemmälle. No niin, koitahan mitä siitä piestä ylös. No niin. Jot rupee niin häviin. Oho. Yritähän nyt. Ei saatana. Vittu me tuu häviimään tän jopa haasti. Ai helvetti. Eikö tuosta irti? Tää on ihan liian multitaskaamista tää homma minulle. Noin. Nyt on vauhti päällä. Nyt kun pesi jonkin fiksumpaa asentoon täältä. Tulee. Oi. Ei nyt oikein onnistunut tuo asento niinku piti, mutta. Oho. Vittu se hypit kun satana sammakko siellä. Siitä sait. Et kerki, et kerki. Mä nyt tuloa kiire. 20 sekkaa. Yritä. Kyllä sä pystyt siihen. Kyllä sä pystyt. 10 sekkaa. Vielä kerki, vielä kerki. Yritä. Heitä itteis. Heitä. Sinkoa, sinkoa ylös. Heitä itteis. Ei, sinne jäi. Vittu. Panna väärään. Kokeillaan uusi. Kokeilla. Kerta kiellon pieni. Jep. Jättää aikaa 40 minuuttia. Joo. Tekkä vähän haastavammaks. Että kun tässä ei voi samalla kustomoisoida näitä hahmoja. Että kun jos salattaa omaa naamaa näille. Aina kun senkin saa. Ja se sais. Hei nyt. Tää on kyllä oikeesti putkiaivolle harvinaisen vaikea peli.
Mikä uimahyppy. Ei te ees tiukkaa, ei helposti kerkeä. Voi vittu. Se kyllä toi kerätä sittenkään. Ui, drope, kiirehdi. Kiirehdi. Pano spacein viileihin poikkeesti. Joo. Yritin nopeasti painaa, se just niinku jäi ihan sekunnista kiinni. Mm. Pakko se on. Pakko ottaa vielä. Stormi. Oho, minä aloitan. Mä eikö? Mitä stormi? Onks tää... No niin. Onks tää stormi se, että se on tää tuuli? No, hei, mihin sinut tuot menee? Niin, mihin sinut tuot menee? No. Vittu, mä se olis. Mitä? En ymmärrä, miten tästä alusta voi semmosia niinku nopeita lähtöjä saa aikaa, ei niinku... Kyllä te siellä joskus saa pelastaa tarpeeksi. Ei sitä! Pitää vaan pelata enemmän. Niin. Mitä helvettiä me nyt vittu teen tässä? Uita se itse sinne. Perkele. Eiku ei, ei si. Voi vittietti. Tää nyt voi olla näin saatana haastavaa. Hyvä. Ei si. Vittu. Mennään nyt perkeleen. Ei saatana. Mitä vittua, mennään nyt vittu sinne. Helvetti. Saakeli. Siinä vaiheessa kun rupee tuo kaikki rajat olemaan samoilla pisteillä kiinni, niin sitten se alkaa se sekoilun vaihe aina. Sitten ei tuu mitään. Ei! Ei saakeli. Tää on mun loppu, jos me yritän saa tähän jotain järkeä tähän toimintaan. Melkein. Vähän ylemmäs. Ässä irti. Nyt lähtee semmonen niinku... Ässä irti. Noniin. Nyt alkoi niinku se lyyti kirjoittaa ja... Mene! Ylemmäs! Nyt siitä menee ylemmäs. No voi... Mene. No... Ei vittu, nyt ei tuu kyllä vittu. Ei. Se on hirmu vaikee pestä se stormissa jotenkin tuonne ylöspäin. Ei. Nyt oot jo lähellä.
Joo, se on voitto siellä. Jut siihen. Tuo irti. Vee irti. No, op. Vee irti. Pääs irti. Deellä uita se. Siihen. Vee irti. Deellä. Pidätkö se yks kahtoon mennä? Ei. Se kyllästy. Miten on mahdollista? Sori, mie potkasin sinun munuille. Eikö se on mun oma hahmo? No ei se sitten haittaa sinun. Ei. Potkasit itse. No ei. Ihan rohkeasti, Roope. Ei. Ihan rohkeasti. Melkein meni niin kuin piti. No. Sinne meni. Väärä nappi. Mie huomasin. Ei vittu. Vittu. Oi ai ai. Voi helvi. Vittu lähti yliisi. Väärä nappi. Sehän pitää aina tuon väärän napin takia. Muuten me en mahtais sille mitään tässä hommassa. Ei saata. Otetaan tuo ja. Otetaan. Tuo. Vittu taas liidit. Kohtaa sut maa. Käytä yritä hivota. Yritän hivota. Kosketatkin siihen, niin siihen viet muista se. Tuo kun tuo D oli vähän tuolla heilu tuo käsite. Vähän heilu D tässä pelissä, miten se on mahdollista. Äskenkin hävisin D:n takia. Ei pirse! Just, vittu, mie painoin spacea just siinä kohtaa silleen sen liian myöhään ja lensin päävalikko. No niin, miekki. Just koitin viime hetkellä painaa sitä, mutta ei perse onnistunut. Tää on aika onnetonta yrittämistä tää mun räpeilys. Kyllä vielä yhdessä. Vielä ei yksi erä. Jos ota semmonen kunnon erää aikaiseksi vaikka. Saata. Siinä on mennessä lipsahtaa. No. Tässähän on tikkuna tuohon silleen. Ja nyt tuosta noin. Tuo kun sä ois tehty niin pitkä, että sitten tuossa alussa kun hyppäs silleen yks lento. Niin. Oi, tuosta, mahdollisimman pitkälle. Tän pelin suunnittelijat on kyllä ollut hienoja miehiä. Aika yksinkertainen peli loppujen lopuksi. Jep. Mutta silti niin koukuttava.
Ota nyt kiinni siitä, perkele. Jota nyt jollain kiinni. Kiitos. Ui, vittu, menisin painaa väärää nappia vähän ikävästi. Ja tässä. Noi. Parhaillaan tää mennään siihen, että tää peli ratkee sitä, kumpi jossain hypätä alussa paremmin tonne pitkälle. Hivotello. Mutta kun se heiluu tuo toinen jalka siinä. Mm. Oh. Ei kun... Tuohon isket sen noin. Nyt mennään vaarallisiksi, kun mennään niin lähellä. Mm. Tässä vähän ylöspäin se nostettu tuota linjaa. Nyt on varovainen, ettei tosu mua. Sinne hujaat. Enkä kerennyt painamaan spacea, vaikka... Joo. Sitten kun se lähtee... No, eikä se... Kahotaan huomenna lisää. Joo, kahotaan huomenna lisää. Eiku, hyvää työtä ja hyvää päivää. Joo, öitä. Öitä.